Laskettelusauvan pituudellahan on väliä. Oskarilla tässä vieressä on suurin piirtein 105 senttinen sauva ihan tavalliseen rinnelaskuun. Eli kun urheilukaupassa katsotaan, niin se on tuommoinen suurin piirtein 90 astetta se kulma, mikä se hyvä sauva on ihan tavalliseen laskuun. No mulla itselläni sitten on vähän lyhyempi. Ihan noihin freestyle-juttuihin. Mä lasken paljon takaperin, teen paljon temppuja. Mä haluan, että se sauva ei ole kauheasti tielle. Se on mahdollisimman kevyt semmoinen, että mun ei tarvi ajatella sitä kauheasti. Sen takia näihin lyhyt sauva. Tämä on suurin piirtein semmoinen metrin mittainen. Ja Villelläkin on vähän lyhyemmät sauvat sitten kuin normilaskettelussa. Minkä takia? No aika lailla samat syyt, mitkä sulla, että sauva ei saa olla tiellä. Se ei saa olla liian pitkä, ettei kädet ole ees eikä liian lyhyt, että kädet ei roiku liian alhaalla. Että semmoinen sopusuhtainen sauva, mukavan tuntunen kädessä, helppo hypätä ja ei ole tiellä, niin se toimii. Onko se nimenomaan sitten tuossa kumun ottamisessa, että se ei tule liian ylös sauva, jos on kauhean Kyllä. pitkä? Kyllä. Se on se, että se sauva on mahdollisimman näkymätön siinä. Ja sitten Vinnään Ville ja Oskarin sauvoista vielä sen verran, että nehän on tämmöisiä teleskooppisauvoja, eli sauvat, missä pituutta pystyy säätämään. Ja ne on tosi kätevät, jos haluaa vaikka vaihtaa lajia, välillä laskee kumpareita, välillä laskee rataa tai jotain muuta. Ja sitten tosiaan lapsihan kasvaa, niin tämä sauva kasvaa tuon teleskooppiominaisuuden takia sen lapsen mukana. Että ei tarvitse jostain aina uusia sauvoja.